Suosittelen, että tehdään vähän muutoksia Windowsin asetuksiin. Ne helpottavat työskentelyä, tekevät käyttöliittymästä yksinkertaisemman ja suurempitekstisen. Tässä on nyt Acer Aspire taustakuva, mutta minä vaihdan siihen Windowsin oletuksen, joka on semmoinen perusteema. Mutta tässä on aika hankala lukea näitä tiettyjä tekstejä. Taustaväri on sen verran hankala, joten kannattaa tehdä muutoksia. Napsauta hiiren kakkospainikkeella tyhjää kohtaa työpöydällä ja valitse mukauta. Ja rulla vähän alaspäin ja sitten löytyy Windowsin perinteinen teema. Nyt on paljon yksinkertaisempi näkymä ja vähän parempi luettavuus. Valitse sitten vielä järjestelmän lisäasetuksista suorituskyky. Ohjauspaneeli, käynnistövalikosta ohjauspaneeli ja järjestelmä ja suojaus ja edelleen järjestelmä. Sieltä järjestelmän lisäasetukset ja suorituskyky asetuksista paras suorituskyky ja OK. Nyt kestää vähän aikaa. No niin, se tuli jo valmiiksi. Nyt huomataan, että tekstin varjostus hävisi ja nyt on vielä helpompi lukea näitä kuvakkeiden tekstejä. Seuraava suositus, niin www-selaimessa tai tekstin käsittelyssä ja muutamassa muussa ohjelmassa voi nopeasti zoomata, eli suurentaa tai pienentää näkymää. Kun painaa Ctrl-nappulan pohjaan ja vierittää hiiren rullaa. Mutta seuraavaksi tutkitaan tehtäväpalkkia. Tämä alhaalla oleva alue on tehtäväpalkki. Valitse hiiren kakkospainikkeella tehtäväpalkin ominaisuudet ja valitse käytä pieniä kuvakkeita. Täällä nyt on nimittäin paljon ohjelmia, mutta niistä ei oikein näe mitä siellä on eri ohjelmissa. Tehtäväpalkin painikkeissa on kaikenlaisia ohjelmia avussa, mutta näistä symboleista on vaikea tietää, mitä missäkin kuvakkeessa on. Joten ei kannata yhdistää tehtäväpalkin painikkeita aina, vaan vasta sitten, kun tehtäväpalkki on täynnä. Ja tämän muutoksen jälkeen näkyy aina otsikko. Ikkunan otsikko täällä. Tehtäväpalkissa kyseisen ikkunan kohdalla. Ja jos on liikaa ikkunoita saman ohjelman kohdalla, niin ne sitten näkyvät tässä pienessä luettelossa. Tehtävien hallinnasta näkyy esimerkiksi suoritin käyttö. Ja sitten vielä tämä ilmaisin alue. Mukauta ilmaisin aluetta sillä tavalla, että näytetään aina kaikki kuvakkeet tehtäväpalkissa. Nyt ne on piilotettu, mutta yleensä ei ole järkevää piilottaa niitä, vaan näyttää ne aina kaikki. Nyt minulla on vähän liian leveä ilmaisin alue, mutta korjataan se myöhemmin. Sitten viimeinen, jos on huono näkö, niin voi mennä ohjauspaneeliin ja ulkoasuun ja mukauttamiseen ja suurenna tai pienennä tekstiä ja muita kohteita. Ja sitten valitse täältä keskikokoinen ja valitse käytä.
niin täytyy kirjautua ulos. Joten keskeytetään tämä ja otetaan sitten pieni still-kuva malliksi, miltä se näyttää uudelleenkirjautumisen jälkeen.